Niin, terve vaan kaikki alkoholistit ja muutkin puunpilkkojat. Lupasin, että mä näytän teille nopeamman tuunauskeinon, miten saat tämän perinteisen hyvän alkomakoneen toimimaan nopeasti ja helposti. Ei mene sitä turhaa aikaa odottaessa tämän kelkan liikettä. Tämähän on se ongelma, mikä kaikki, jotka on käyttänyt tätä konetta, niin tiedät, että tässä on se ongelma. Tämä kestää, katsotaan nyt kauanko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jopa 7 sekuntia. Tämä on 30-senttinen halko ja tämähän on 50 tämä koko pätkä tässä. Sen verran menee siinä aikaa ja saman verran se kestää, kun se palautuu. Siihen on keksitty kaiken näköistä systeemiä, joka sepällä on varmaan omanlainen. Joku panee tänne puupalikan. No se estää sen, että tämä kelkka ei tule taaksepäin ja se on hyvä systeemi silloin, kun sulla on kaikki samankokoista tämä puu. Mutta jos sulla on eri pituista, se joudut vaihtaa palikkaa ja pikkasen hankala systeemi. Joku laittaa tähän väliin kapulan, puun tai jonkun muun. Toimii sekin jonkun aikaa, mutta se hajoaa se puu ja lentää minne sattuu. On vähän epäterveellinen juttu. Sitten on rakennettu tänne päähän semmoinen jalalla toimiva katkaisija tuosta naru alas ja joku lauta tuonne alas, mitä jalalla painat ja sitten jousi, joka palauttaa. Sekin vähän monimutkainen. Tämähän toimii periaatteessa sillä tavalla, että tämä sylinteri on aina auki. Ja mä oon miettinyt tämän asian toisinpäin. Sillä tavalla, että mä oon rakentanut tähän tämmöisen systeemin, että tämä sylinteri on kiinni koko aika. Siinä on naru ja sitten siellä on paino, tuommoinen sokka. Löysin tuolta tienvarresta jostain traktorista tipahtanut ja naula. Tai ei naula, kun avain. Ja painaa parisen kiloa yhteensä. Sä tiedät sen, silloin se on sopivan painoinen, kun se vetää tämän ihan alas. Etkä laita niin isoa, että jaksat nostaa ylös sitten. Mutta tämä menee hyvin kevyesti yhdellä sormella. Ja tämähän ei maksa mitään. Se toimii erittäin hyvin. Katsotaan käytännössä, miten se pelaa. Siinä on se pölkky. Nyt mä en tätä kättä tarvitse ollenkaan. Se halkas tuolle. Sitten mä tästä samalla kun otan pölkyn käteen, niin lasken sen vähän taaksepäin. Otan uudestaan. Taas lasken muutaman sentin. Koska tämä, jos on kuiva halko, niin tämähän halkee suhteellisen nopeasti. Nyt siinä on oksa, se ei sen takia. Niin sun ei tarvitse kuin 2-3 senttiä tätä kelkkaa vetää taaksepäin. Ja se toimii. Ja sä osaat hyvin äkkiä arvioida suunnilleen, minkä kokoinen puu sulla on, niin siihen kohti puotat tämän kelkan. Jos sulla on saman mittaista puuta, niin laitat tuohon vaikka joku merkki ja laitat sille kohti sen kelkan. Tämä toimii hyvin, mutta tietysti jokainen rakentelee näitä omilla kustannuksilla ja vastuullaan, mutta tämä on mun mielestä sillä tavalla yksinkertainen ja turvallinen systeemi, että tämä ei muuta tämän alkuperäistä rakennetta. Ainut, että sulla on se toinen käsi vapaana, mahdollisesti voit pitää puuta, jos tarvitsee sitten. Ja tämä toimii. Tässä on todisteena siitä, on jo muutama puu pilkottu sieltä. Ja niin kuin mä sanoin, että se tekee ehkä joku 5 sekuntia, tuo 6 sekuntia. Se ei ole paljon niin kuin yhdessä puussa. Mutta jos sä tämmöisen määränkin teet, niin se on aika paljon ajansäästöä. Ja se mikä siinä on kaikkein tärkeintä mielenterveydelle, mulle ainakin, että ei tarvitse ootella sitä, että se toimii koko aika. Se on aika turhauttavaa odottaa, että miten tämä kelkka menee tästä eteenpäin. Ja eipä tässä nyt muuta ole, kun mun pitäisi nyt vielä keksiä systeemi, että miten se meni suoraan tuonne pinoon tuo puu lentäisi. Sitä mä en ole vielä keksinyt. Ei muuta kuin ruvetkaa rakentelemaan ja pilkkokaa puita. Kylmä talvi tulossa. Kiitoksia.